Niin, morjesta vaan sitten. Siitä on ollut jonkin aikaa kun tehty videota, mutta päätän tehdä nyt tämmösen. Ja syy miksi mä teen tämän videon on, koska mä katoin viime aikaan YouTubesta tämmöstä kanavaa nimeltä Daniel Oven, ja hän teki saman periaatteen jutun. Periaatteessa hän antoi itselleen $500 budjetin ja rakensi siitä pelikoneen, ja syyn on se, että Pleikka Vitoinen Amerikassa maksaa $500, niin hän katsoi kuinka tehokkaan tietokoneen se pystyisi saamaan Pleikka Vitoisen hinnalla. No, mä teen sama, mutta meillä on eroja. Ensinnäkin Pleikka Vitos täällä, ne on 600 euroa, ne ei ole 500 euroa tai dollaria, joka itse asiassa vie vähemmän kuin 500 euroa. Ja osien hinnat on erilaisia siellä, joten mä katson, että hei, kuinka kohan lähelle me voidaan saada Pleikka Vitosta niin tehokkuudelta, jos me koitetaan mennä pelitietokoneella. Esimerkiksi se, että on nyt joulu on lähestymässä, on Black Friday lähestymässä ja kaikki, niin jos sä oot vaan hetkinen, mä oon uutta pelikonetta etsimässä, mutta joten hankiks mä uuden Pleikka Vitosen vai ostaako mä uuden pelikoneen? No, ehkä tää vähän voi vastata. Joten joo, meillä on noin 600 euron budjetti, joten katsotaan mitä sillä saa. No, numero 1 on kanta. Mikä emulevykanta se on? Ja tässä meillä on vaihtoehtoja. Tää on muuten PC Partpickerin, ja en tiedä näkyykö tuolla, mutta mä oon laittanut sen suomeksi. Näet paljon amerikkalaisten käyttävän tätä, mutta tää on kuin suomalaisten kauppojen hinnat ja kaikki. Joten tänne on vähän tärkeää, että se on se kanta. Tällä hetkellä, jos me halutaan kanta, jossa on paljon päivityksen varaa vuosien varrelta, niin AM5 olisi se vaihtoehto, ja Intelinkin kanta antaa meille päivitystä, mutta valitettavasti 600 euron budjetilla meillä ei ole oikeastaan varaa tommosiin hommiin. Ne on vaan liian kalliita. Esimerkiksi, kuten huomaat, 120 Inteli, okei, se on vähän halvempaa, jotkut halvemmat, mutta silti se on kallista. Etenkin tuo AMD emolevyt tuppaa olla aika kalliita. Itse asiassa ihan vaan esimerkkinä mitä mä näytän, että halvin AMD emolevy on 97 euroa, ja sitten niiden prosessoritkin tulee olemaan kalliimpia. Ja jos me tehdään sama juttu Intelillä, niin niillä on jo vähän parempaa, mutta tässä ei ole periaatteessa mitään. Tässä ei ole edes M.2 paikkaa uusille SSDille, ja sun oikeastaan pitäisi maksaa 83 euroa, ja sitten prosessorit on kalliimpia per euro. Joten valitettavasti, jos me nyt halutaan parasta tulosta, niin me joudutaan mennä vanhemman kantaa, se on AM4, joka tarkoittaa, että meidän päivitysvara ei tule olemaan niin hyvä. Paras mikä voisi heittää oikeastaan 5800 X3D, ja voi sanoa siitä, että se on paljon parempi prosessori kuin mitä Pleikka Vitosessa itse asiassa on. Joten täällä on nyt temppavaihtoehdot. Halvin on tämä A320, se on 58 euroa, mutta itse en ottaisi tätä. Siinä on niin vähän juttuja, ne on niin huonommat A4-prosessori empakannat. Ja okei, siinä näyttää olevan itse M.2 paikkaa, mutta en menisi A32. B450 se alkaa olla jo paljon parempi. Tässä ei ole M.2 paikkaa, tässä ei voi vaan unohtaa. A52, okei, tää ehkä on PCIe 4.0, mutta tässä mallissa ei näytä olevan iloa, koska onko siinä edes M.2 paikkaa? Ehkä on, ehkä en tosta kuvasta ei kunnon huomaa. Mutta näissä on kaikissa vaan 2 paikkaa muistimoduuleille. Mieluusti haluaisin 4, jos siinä on halve A520, 2 euroa ja kaikkea. Joten paras, tätä voi ensinnäkin myös ylikellottaa, näyttää olevan tämä Asus Prime B450A1, se on B450 emolevykanta. Okei, se tarkoittaa, että me ei voida käyttää PCIe 4.0, joka tarkoittaa, että meidän SSD ei voi olla yhtä nopeita kuin Pleikka Vitoisen SSD. Muuten tää pitäisi olla tosi hyvä, siinä on 4 muistipaikkaa, se on vaan 65 euroa, se on Asukselta. Okei, se on micro ATX emolevy, mutta tässä hintakohdassa meillä ei ole varaa maksaa ekstraa täyskokoista ATXstä, joka huomaatko halvin on 87 euroa. Mutta otetaan tämä Asus Prime ekana. Okei, siinä on meidän emolevy, meillä on tällä hetkellä 65 euroa käytetty. Ja meillä on noin 600 euroa.
Seuraavaksi otetaan muisti. Mä hoidan nämä hommat, tylsät hommat ekana vähän pois. Ja sä haluat 16 gigaa vähintään. Tää ottaa automaattisesti muistit, jotka periaatteessa pitäisi toimia. Joten mitäs meillä on vaihtoehtona? Okei, 42 € nämä, mutta ne on hidasta. Nää Musky, Essential ja G-Skill Aegis, kuten huomaat, se on 2400. Ja tää on 2133, nämä on hitaita. Taas jos olet valmis käyttää 2 € enemmän, saat nämä 3 eri, 2 Team Group ja 1 G-Skillin ja tämä Silicon Power ja kaikki tämmöstä, jotka on 3200, joten musta tuntuu, että oot hetki huonompaa. Joo. Joten meillä on aika paljon tämmösiä 3200 vaihtoehtoja, joten otetaan tää G-Skillin Ripjawit 16 gigan kitti. 16 gigaa riittää aika paljon. Tää on itse asiassa hyvä juttu tää Sempassa, että siinä on 4 paikkaa, että jos sä ikinä haluat päivittää 32 gigaan, sä ostat vaan toisen tämmösen kitin ja sit sulla on 32 gigaa. VS jos olisi ollut niitä halvempia emppuja, sun olisi pitänyt ostaa 32 gigan kitti, joka tulee paljon kalliimmaksi. Ja muutenkin 16 gigaa riittää täällä paljon, se tulee olemaan vaan vaikuttaa, jos sulla on jotain kauheasti eri nettisivuja, Discordit, Spotifyt ja kaikki taustalla, kun sä pelaat. Ihan vaan vertauksena, Pleikka Vitosessa on vain 16 gigaa myös. Sitten vedetään toinen vähän tylsempi juttu, vedetään talletustila. Hoidetaan nämä hommat ennen kuin katsotaan prosessoreja ja näytöohjelmia. Sä et halua 500 gigaa enää, se on liian vähän. Nykypäivänä mulla on kaveri, jolla on 500 gigaa ja hän koko ajan joutuu poistaa ja uudelleen asentaa pelejä, koska se ei vaan riitä. Pleikka Vitossakin on 825 gigaa ja nämä tulevat slimmimalleissa, niissä on 1 tera, joten me halutaan 1 tera, eikä 1000 gigaa muistia, laittaa 960 gigaa minimiksi ja katsotaan mitä meillä on. Okei, täällä on ensinnäkin kiintolevyjä, me ei haluta kiintolevyjä. Vuonna 2023 sä et halua pyöriä vain kiintolevyllä. Kiintolevyt vielä toimii, jos sä käytät toisena niin kuin varastona. Mullakin on talletustila. Tää video itse asiassa tallettuu tällä hetkellä kiintolevyyn. Joten niillä on kyllä tarpeensa vielä, mutta ensinnäkin suosittelen ostaa isomman kiintolevyn. Kuten huomaat, hintaero kiintolevyjen ja SSDn välillä on tässä pienissä teran koossa todella vähän, joten jos sä hankit kiintolevyn, se pitäisi vähintään olla 2 tai 4 teran kiintolevy. Joten etsitään nyt SSD, joten itse asiassa otetaan vaan täältä pois, se pitää olla SSD. Joten noin. Halvin on 50 tämä VD Green SN350, vain 50, mutta tää ei ole hyvä SSD, se on aika hidas M.2 ja se ei ole kovinkaan luotettavaksi tehty, joten en ottaisi Kioksia, tää on aika perus 100 levyä, niitä ottaisi XPG SX600 Lite Cine DRAMia, Team Group sama. Tässä Intel 670p, se on QLC-levy, joten en ottaisi sitä. Mutta minkä minä ottaisin ja minkä minä tulen ottamaan, okei se on 5 € kalliimpi kuin tämä VD Green, mutta se on paljon parempi ja se on tämä Kioxia Xeria G2, minun mielestä varmaan tällä hetkellä aika ylikatsottu, mutta minun mielestä ehkä paras SSD-diili tällä hetkellä. Ja syyn on se, että tässä on DRAM cache, okei se ei ole muistin talletusnopeudeltaan niin kuin tää on jotain 1700 vai onko se vähän 2 tonnisia alussa, kun nää on taas melkein 3500, mutta ne on vaan hetken 3500 ja se vaan oi periaatteessa väliä, jos sulla on 2 saman nopeasti levyä ja kirjoitat toisiin, sä et tee sitä, sä lataat netistä pelejä, sä ehkä kirjoitat johonkin USB-tikkuun, joka on todella hidas, joten sillä ei ole niin paljon väliä, mutta toi DRAM cacheillä on väliä ja se auttaa sitä todella paljon, se tekee paljon smoothimmaksi, joten minä ottaisin tämän, joten me otetaan se. Onni, nyt meillä on meidän emolevy, meillä on meidän muistit, meillä on meidän SSD. Ja meillä on tällä hetkellä 163 € käytetty. Okei, pitäisikö mennä prosessoriin seuraavaksi? Mä menen prosessoriin ja jos meillä on varaa päivittää myöhemmin, niin sitten me päivitetään parempaa.
Okei. Ja kaikki prosessorit, jotka toimii. Okei, halvin on tämä Ryzen 3 4100, mutta se ei ole hyvä. Se on aika budjettiprossu ja se on paljon hitaampi kuin mitä Pleikka Vitosessa on. 4500 alkaa olla jo 11 euroa kalliimpana oleva vähän parempi ja tämä Athlon ei voi unohtaa täysin. En tiedä miksi kukaan edes ostaisi sitä vuonna 2023. Mutta 4500 alkaa jo olla vähän oikea tiellä, mutta siinä on silti aika paljon puuttuu mitä minä haluaisin. Sitten on 5500, 100, mutta se en ostaisi tätä tolhinnalla. Se oli yhdessä kohtaa järkevää, mutta 3600, joka periaatteessa pyörii samalla tasolla, on 10 halvempi, 11 euroa. Mä menen tällä. Okei. 3600 se olisi PCIe 4.0, 5500 ei ole, mutta sille ei ole väliä, meidän emppa ei tue sitä. Mutta 3600 se on. Ja itse asiassa sä huomaat tämän nyt tulevan pelien, niinku, jos sä katsot vähimmäisvaatimuksissa tämän ilmestymään. Ja se on siksi, koska Pleikka Vitosen ja Xbox Series X prosessori on periaatteessa vähän muokattu Ryzen 7 3700X. Ja peleissä, jotka ei käytä niinku 8 ydintä, tässä on 6, niissä on 8 ydintä. Pelit, jotka ei käytä näitä 2 ekstraa ydintä, niin 3600 pyörii periaatteessa yhtä hyvin kuin 3700X. Periaatteessa tämä pyörii yhtä hyvin kuin Pleikka Vitosen prossu, mutta peleissä, jotka käyttää kyllä enemmän prosessoria, tämä tulee olemaan hitaampi. Mutta se on 90, se on tosi hyvä diili, joten otetaan nyt tämä. Jos meillä on varaa päivittää parempaa myöhemmin, sitten päivitetään. Ja tää nyt valittaa, että nämä empat, ne voi ehkä vaatia BIOS-päivityksen, koska toi on vanhempi emppa. Kantaa yleensä kyllä, koska ne on nykyään uudeksi tehty, ne yleensä tuppaa tulla ton uuden BIOSen kanssa, joten siitä ei tarvi niin paljon huolehtia. Sitten mennään virtalähteeseen. Ja tää on yksi asia, jossa sinun ei kannata säästellä, koska tämä Colink RGB 41 euroa, voin sanoa, että tämä ei ole hyvä virtalähde. Tämä tulee varmaan hajoamaan sinun elinkaaren aikana. Tässä suosittelen katsomaan tämmöistä sivua kuin Kultistin PSU tierlisti. Tässä on hyvin monia virtalähteitä, kuten huomaat, ihan hirveästi. Ja kaikki, etenkin kaikki, jotka on F-tason, älä ikinä osta niitä. Joten kaikki nämä, mitä sinä näet tässä, älä hanki. Ja sitten meillä on meidän E-tason, jotka on myöskin huonoja ja koitetaan välttää niitä. Nämä ei ole hyviä myöskään lainkaan. D-tasot, okei, nämä voi olla hyväksyttyjä, mutta kuten huomaat, täällä ei ole paljon, täällä on vain 4 eri virtalähdettä, joten siksi me ei oikeastaan katsota niitä. Ja mitä me halutaan vähintään, ja oikeastaan se on mikä meillä on varaa tällä hetkellä, tässä budjetissa on C-taso. Okei, meillä on B-taso ja sitten etenkin A-tasot, mutta nämä on niin kalliita, että me mennään yli budjetin käyttää ihan hirveästi rahaa virtalähteeseen. Ja B-tasot, C-tasot, sori, nämä on ihan hyviä. Nämä on ihan hyviä, niin kuin, etenkin jos se ei ole mitään 2000 euron näyttöohjaimia ja prosessoreja, jotka kuluttaa enemmän kuin PS5 kaiken kaikkiaan, niin nämä tulee riittämään todella hyvin. C-taso riittää ihan hyvin. Joten katsotaan mitä saa. Tää on E-tasolla. Tietääkseni, ja miten sä teet tän, että kuten huomaat, tämä Colink Classic Poweri, mitä sä teet Control F, ja sit sä etsit sen, sitä kirjoitat tommoista, jos sä scrollaat alas, kunnes sä löydät sen mallin, se voi olla vähän vaikeaa löytää, katsotaanpa, siinä on Classic, joten kuten huomaa, Classicit on C-taso. Joten Colink Classic, mutta mä en tiedä yhden asian tässä, se sanoo olevansa 500 wattia, mutta tää virtalähde on oikeesti 450 wattinen. Joten 450 wattia on vähän liian vähän minun mielestä. Tässä 6 euroa enemmän on tämä, se on 600 wattinen, mutta se on oikeasti 550 wattinen. Tää on jo aika mitä me halutaan, mutta jos sais vähän paremma, vähän enemmän,
Tämä on hyvä myös, tämä Deep Cool. Jos me mennään täältä, tääkin on täällä itse asiassa, katsotaan siinä Deep Cool PKD-mallit. Ja se on PK550D-malli, joten tää on hyvä myös. Se on 550 wattinen ja sanoisin, että tää on parempi kuin Kolinkki. Sen tää toisin kuin nämä Kolinkit, tässä tulee virtajohto mukana. Ja sitten tässä 3 euroa enemmän meillä on 700 wattinen, eli 650 wattinen Kolinkki ja 650 wattinen Deep Cool, niin sanoisin, että okei, 3 euroa hintaeroa me halutaan tämä. Tämä Deep Cool PK 650D on tosi hyvä niin kuin tällä hinnalla ennen Black Fridayta. Black Fridayssa suosittelisin, jos sinä pystyt ottaa Black Fridayhin, osta virtalähteä, silloin saa luultavasti hyviä alennuksia. Joten otetaan tämä. 58 euroa, ja tämä tarkoittaa, meillä on sitten myöhemmin varaa päivittää. Kuten huomaa, meillä on 150 wattia nyt, mutta meillä ei ole meidän näytöohjainta vielä, ja me ollaan nyt 311.50. Sitten me tarvitaan vielä kotelo. Ja täällä sä voit käyttää vaikka kuinka paljon rahaa, jos sä todella haluat mennä toistepäin. Kuten huomaat, tää on 1000 euron koteloita, jos sä haluat todella jonkun siisti, mutta me nyt halutaan peruskotelo. Okei, tää on tää Deep Cooli, 32 euroa, se on MATX, mutta meillä on MATX emolevy, niin tää käy. Sitten tämmösiä aerokuuleja. Tää on aika perus, näissä ei taida tulla tuulettimia mukana, mutta mä en nyt viitti tuulettimia metsästä, ne on aika halpoja. Jos sä oot vähän RGBtä on tommosta, jos on vähän valoja. Kuten huomaat, hinnat menee paljon enemmän, ja jos me halutaan nyt vaan parasta tulosta meidän rahalla, niin otetaan nyt vaan tää halvin. Toivottavasti sitten mikä ikinä näyttis menee tähän, mahtuu tähän. Mutta joo, meillä on nyt rahaa jäljellä noin 260 euroa. Okei, meillä on tarkalleen 256,60. Eikä periaatteessa 260 euroa meillä on budjettia. Katsotaan mitä siellä saa ajate. Mennään heti 210. Mitkä on paras? Ja tässä, jos et sä tiedä näistä nimistä mitään, tää voi olla todella vaikeaa. Eli mitä mä käytän on tämmöistä sivu kuin Tech Power Up. Ja tässä on niinku about, tässä kuten huomaat, tää ei oo ihan tarkin. Tää ei oo tarkin juttu, mutta aika tarkka. Ja kuten huomaat, tässä on näitä eri malleja, niin kun scrollaa alas, sä huomaat niin noita eri malleja. Joten ihan vaan vertauksena mä otan täältä periaatteessa tämän näyttiksen. Ja syy miksi mä otan tämän näyttiksen tässä aluksi, onko se tää on periaatteessa Pleikka Vitosen näyttis. Tämä on periaatteessa ihan sama juttu, joka Pleikka Vitosesta löytyy. Ja kuten huomaat, tässä me voidaan verrata vähän näitä eri juttuja. Joten katsotaan mitä saa. No 6500 XT, 4 gigaa muistia, jossa kato kuin ylöspäin meidän pitää scrollata, että me löydetään se siellä. Tää on tuplasti nopeampi tää Pleikka Vitosen, joten se ei ainakaan. T400 tää on huono. Ei kantti, jos sä ostat uutena, niin ei kantti enää ostaa GTX-kortteja oikeastaan, joten nää voidaan ignoraa. Ja tämä on tällä hetkellä, mikä minun mielestäni on paras diili, ehkä uusista on tämä RX 6600. Ja jos huomaat, se ei ole niin tehokas, se on, tossa on Pleikka Vitosen, jos huomaat, Pleikka Vitoinen on tosiaan lähellä 6650 X ja 270 Superia, niin jos me mennään 6600, niin Pleikka Vitosen näyttis on noin 20% parempi kuin mikä tää on. Mut siihen on varaa. Sitten meillä on 6600, sitten meillä on 250, joka vielä menee budjettiin, on tämä 350, ja jos mennään, niin 350 on itse asiassa hitaampi. Okei, se on parempi Ray Tracingissa, mutta se on paljon. Miksi mä painoin tuolla? Vähän tyhmä Firefoxi. Niin. Se on muuten. Mut jos me mennään, niin kuten huomaat, se on 25% tehokkaampi ja
350 on niin hidas kortti, että sä et halua laittaa sä et pysty oikeastaan raytraceaa sillä myöskään. Ja jotkut sanoo DLSS, no DLSS tulee nostamaan, DLSS Quality tulee nostamaan sitä tehoa periaatteessa 25% muutenkin, niin miksi käyttää DLSS, kun sä voit pelaa ilman mitään. Joten 350 se ei ainakaan oo, ja katosta. Nyt me ollaan yli budjettia. Ei löydy, siinä on 6650 XT, joka 272. Jos me mennään täältä, jos muistat, 6650 XT on tehokkaampi kuin 270 Super, ja se on pikkusen tehokkaampi, ainakin tämän mukaan, kun näyttisi, joka Pleikka Vitosessa löytyy. Joten 6650 XT on tämä 272, niin jos sä pystyt stretchaamaan tähän, hankkisin tämän. Mutta se on 10 yli budjetti. Toinen vaihtoehto meillä on käyttää tähän 6600, joka on 224 €. Joten jos ne on ne kaksi, tai sä voit ostaa käytettynä. Ja vaan mitä sä pystyt löytämään käytettynä, sä pystyt löytämään esimerkiksi RTX 270 Superin, joka on periaatteessa yhtä hyvä kuin tää 6650 XT, mutta siinä on parempi ray tracing ja DLSS. 210 € tämä. Ja täällä on 200 €. Siinä on tosi hyvä diili jo. Jos sä oot perus 270, joka tulee olemaan hitaampi kuin mikä Pleikka Vitosessa on 180, mutta tää on tehokkaampi kuin se RX 6600, joten käytetty. Sitten toinen, joka voisi olla, olisi mites 280 hinnat, onko ne halpoja? Jep, RTX 280, 230 € tuolla. Joten jos sä uskallat hankkia käytettyn, suosittelisin ehkä. Mites 360? Entä TI? Onks ne? Okei, nämä 360 Ti on nyt vähän huono diili. Kantti ehkä ostaa 280 mieluummin kuin nämä. Entäpä AMD? Mites RX 5700 set? Ja 5700 XT 190, 180, 180. Ja jos huomaat, 5700 XT on missä? Se on tuolla, okei, se ei ole niin tehokas. Mutta 270 Superit ja etenkin toi 280, joka on pikkusen tehokkaampi. Jos sä semmosen voisit hankkia, ja se 280 toimintaa 230, niin jos me mennään täältä, ja mä otan nyt tämän 230, niin kuten huomaat, me ollaan 25 € alle budjetin, joten meillä on vähän varaa vielä ehkä päivittää tätä prossu, katsotaan saisiko 115 € jotain parempaa, ja valitettavasti vastaus siihen on ei tällä hetkellä. Joten tämä se on, eli meillä on 25 € alle budjetti, tai jos sä haluat mennä uutena, ja mitä minä suosittelisin, on tämä 6650 XT, okei. Me ollaan 15 € yli budjettisenkaan. Sä voit ehkä ottaa, mutta 15 € yli budjetti, okei 16. Mutta tää tulee olemaan aika lähellä Pleikka Vitosta. Tää prossu on hitaampi. Näyttis on about saman tasosta, about aika lähellä. Joten jos sä tähän voit mennä, tämä olisi aika hyvä, jos sun on pakko ostaa kaikki uutena. Mutta jos sä oot valmis ostaa käytettynä, niin tämä RTX 280, tämä 230, onko täällä muita yhtä hyviä diilejä vai onko se nyt ainoa? Okei, ja toinen 230 RTX 280, tosi hyvä diili. Ja sitten on myös ne RTX 270 Superitkin, jotka on tosi hyviä. Täällä on 270, eli samalla hinnalla mitä maksetaan uutena. Sä voit saada 280 Superin, joka on pikkusen tehokkaampi, mutta se kuluttaa enemmän virtaa ja
ja se on vanhempi ja se on käytetty, siinä ei ole takuuta, se voi hajota aikaisemmin ja kaikkea. Tässä on takuu. Tässä on 2 vai 3 vuoden takuu. Joten siinä on minun suositukseni, jos sinä aiot hankkia pelikone, joka about, se on 17 € kalliimpi kuin Pleikka Vitoinen. Mutta sä pystyt tekemään muita juttuja kuin vaan pelaa ja Pleikka Vitosella sä voit pelaa sun vanhoja Pleikka 4 pelejä, mutta tällä koneella sä voit pelaa vaikka kuinka vanhoja pelejä. Sä voit pelaa Pleikka 3 ajan pelejä, sä voit pelaa Pleikka 2 ja Pleikka 1 ajan pelejä. Ja se on tietokone. Joten siinä on minun suositukseni, jos sinä aiot joko hankkia tämä 6650 XT, tai jos sä vähän halvemmalla aiot mennä sitten se 6600, sit sä oli budjetti, mutta se ei tule ole yhtä tehokas kuin Pleikka Vitoinen ja noin 2% ei niin tehokas. Jos olet valmis hankkia käytetty, niin nämä käytetyt RTX 280, 230 ja tässäkin on toinen 230. Tosi hyvä diili. Ja jos saat enemmän budjettiin, niin mites RX 6600 set on käytettyinä? Siinä on 6600 XT 180. Ja okei, se ei ole niin tehokas, mutta silti 180 se on tehokkaampi kuin 6600 jonkin verran. Ja se on 40 halvempi kuin uutena. Ja onko tässä ei takuuta, kun se on vähän ongelma kyllä. Joten jos sä oot valmis ostaa käytetty, niin sä voit löytää tosi hyviä diilejä. Itse asiassa jos sä ostat ton 180, sulla on 80 rahaa, jota sä voit käyttää. Itse asiassa tehdäänpä, jos sä otat ton 6600 XT:n käytettynä. Okei, siinä ei ole takua, sä otat riskin. Mä vaan nyt otan jonkun näyttiksen, joka on 180 ihan vaan näyttääkseen, mihin prosessoriin me voitais mennä, jos me ollaan. Okei, meillä on 170 prosessori, niin jos sä oot valmis pudottaa ton, me voidaan mennä Ryzen 5 5600X, jos sä oot valmis ostaa tämän käytettynä. Joka on niinku tehokkaampi kuin Pleikka Vitosen. Okei, se on 6 ydintä, mutta ydintimet on nopeampi kuin Pleikka Vitosen. Prosessori on parempi kuin Pleikka Vitosesta löytyvä. Joten joo, toivottavasti nautit tästä. Toivottavasti jos et tiedä mitään tietokoneesta, sait jotain hyödyllistä tästä. Jos tää kiinnosti, jos haluat nähdä muita eri budjetteilla rakentaa näitä koneita, laita kommenttia. Ja etenkin kun Black Friday on tulossa, niin mä voin katsoa, että hei, muuttaako Black Friday, koska jos Pleikka Vitoinen ei saa mitään Black Friday alennusta, mutta tietokoneosat tulee saamaan, me voidaan luultavasti saada ehkäpä tehokkaampi kone kuin Pleikka Vitoinen. Tällä hetkellä me saatiin vähän sama juttu. Okei, jos valmis mennä käytettyä, tää näytti se jo yhtä hyvä kuin Pleikka Vitosen. Mut jos me ollaan valmis vaihtaa laitetaan nyt se uusi, mihin me mentiin. 6650. Niin jo 16 € enemmän. Me saatiin, ei ole ihan Pleikka Vitosen tasoa, mutta alkaa jo olla aika lähellä Pleikka Vitosen tehoa ja se on tietokone. Ja sä voit pelaa vaikka kuinka monta peliä ja sä voit alentaa sinun asetuksiassakin vähän alemmaksi. Mutta musta tuntuu, että kun Black Friday iskee, me voi olla jopa niin hyviä tarjouksia, että me ehkä saadaan parempi kone kuin mitä Pleikka Vitosen saa samalla rahalla. Olettaa, että Pleikka Vitoinen ei saa mitään Black Friday-alennuksia. No, jos ikinä haluat nähdä jotain tommosia videoita, niin laita kommenttia. Tää on vähän uutta videotyyliä. Joten moikka!